nämä menit tässä loppuun, kun näitä on muutama joukkue. Sitten siirrytään taas tuonne kakkosradalle. Eli siellä Pinserin joukkue. Jaha, olisiko ketään tuttuja tuolla kentän laidalla? Voisi käydä vähän moikkaamassa. No ei nyt oikein, mennäänpä takaisin. Se entäs toisella puolella? Ei sielläkään, mennäpä takaisin. Hyvin nää alokoirat tuosta nää ei oo vielä niin syttynyt tähän lajiin, että ne ehtii vähän katselemaan muitakin juttuja kuin vaan mitä radalla tapahtuu ja sitten lähtee kurimatkaan ja se on siis Niila ja Anu Hyynmäki. Edessä on serppijoukkueita 1, 2, 3, 4, 5 ylivoimaisesti eniten edustettu joukkue on serppijoukkue. Näin Pinsiet 2.55.81 on yhteisaika ilman virheitä. Villit Vipeltäjät ykköserppijoukkueesta. Lähtövuorossa Marilla Tanner aloittaa. Sitten Tipi, Satu Tuominen, Minni, Kati Korppi, Tomu, Saija Tuominen. Hienoa! Ai se vielä pääsi jatkelta. Jatka vaan. Joo, kiitos. Noin, siellä mennään. Villi Vipeltäjä on nimensä mukana, ainakin tämän joukkueen edustaja on todella Villi Vipeltäjä. Erinomainen vauhti, jestas sentään. Tästä kun saadaan kokemusta vähän karkkumaan muuta, niin tästä tulee vielä sellainen taistelija tuonne Äkilkyradolle, että otsat pois. Tällä kakkosradalla on menossa Maksien alojoukkue, paraikaa on setterijoukkue. Ja näin tehtiin juuri yksi vaihto ja seuraava koirakko radalle. Ja tää ratahan on rata, varmaan moni aloitteleva koirat kiittää siitä. Silloin ei tarvitse olla kontaktia vielä ihan varmoina. Tässä lähtöalueella odottelemassa seuraavaksi täällä on pirulaisia. Siis piruiksi pukeutuneita ohjaajia koirineen ja sitten on nämä valkkarit. Eli tällaista menoa nähdään täällä ja hetken päästä. Sitten käy joskus niin, että unohtuu rata, tulee blackout-ohjaajalle. Ei niitä numeroja ehdi katselemaan tuolla matkalla. Kati Korppi ja Minni nyt matkassa sen pieni. Jee!